Tervehdys kaikille. Tervetuloa tänne Reponen Worksiin. Toteutamme koneistaan rekrykoulutuksen täällä Hämeenlinnassa ja vierelläni tässä on Reponen Worksin tuotantoinsinööri Ville Reponen. Ville, kerrotko hiukan, minkälainen yritys Reponen Works on? Morjesta. Tosiaan mun nimi on Ville Reponen ja me ollaan Hämeenlinnasta. Me ollaan 1985 vuonna perustettu konepaja ja kolmannessa polvessa perheyritys edelleen. Me valmistetaan koneiden ja laitteiden osia ja meidän osat menee käytännössä 100% vientimarkkinoille meidän isoimpien asiakkaiden kautta. Me valmistetaan niitä sorvaamalla, monitoimisorveilla ja työstökeskuksilla. Aivan mahtavaa kuulla. No nyt on tarve rekrytoida sitten uutta väkeä. Kyllä. Me halutaan varmistaa, että me pystymme meidän asiakkaiden kasvuvauhdissa ja sen lisäksi me halutaan tarjota myös meidän osaamista uusille asiakkaille ja tämän takia me tarvitaan nyt uusia työntekijöitä. Kuinka monesta henkilöstä on kysymys? No tällä hetkellä puhutaan 6 henkilöstä. Aivan mahtavaa. Minkälaisia etuja yritys voisi antaa työntekijöille? Me pystytään tarjoamaan kilpailukykyinen palkka. Sen lisäksi meillä on työsuhdepyöräetu, joka me tarjotaan meidän työntekijöille. Sen lisäksi mukava ja motivoitunut henkilöstö, joka auttaa tarvittaessa jokaisessa paikassa. Mahtavaa kuulla. Ville, minkälaisia kriteereitä asetatte näille rekrytoitaville henkilöille? Me asetetaan sellaiset kriteerit, että henkilön pitää olla motivoitunut ja tekniikasta kiinnostunut. Ja mitä enemmän on tekniikan kanssa ollut tekemisissä, on se pyörän korjausta tai mopon rassaamista, niin se katsotaan aina eduksi. Okei, eli varsinaisesti ei tarvitse olla mikään valmis koneesta, vaan voi tulla ihan puutteellisella tiedolla, kun motivaatio on kunnossa. Kyllä, ja nimenomaan tekniikasta kiinnostunut ja motivoitunut siihen, että ollaan huomattu, että silloin kun pysyy ruuvimeisseli kädessä ja tekniikasta on kiinnostunut, niin meillä tulee pärjäämään kyllä. Aivan mahtavaa. Kiitos Ville. Kiitos. Moi Tapio, mitä sä teet Reposella? Koneistushommia, ohjelmointeja, asetuksia ja ajan koneita ja laadun varmistusta. Eli aika monipuolisia tehtäviä. Minkälainen on sun normaali muuten työpäiväsi? No jos aamulla tullaan, niin pistetään koneisiin virrat päälle ja lämmitysajoja ja käynnistellään ja ruvetaan mittoja tarkistelemaan, että tulee oikein mittaista tavaraa. Miten sä oot viihtynyt työssäsi? No ihan hyvin on viihtynyt. Okei. Kuinka kauan sä oot ollut töissä tässä firmassa? 22 vuotta. Okei, no siinä mahtuu jos kaiken näköistä. Joo, no se onkin, että jos näin kauan on ollut, niin kai viihtyy ihan ok. Mitä sä pidät parhaimpana työssäsi? Tämä on monipuolista. Ei ole niin sitä samaa hommaa, liukuhihnahommaa koko ajan, vaan aina on erilaisia kappaleita ja töitä. Aivan mahtavaa. Kiitoksia Tapio. Moikka Tytti, miten sulla menee? Tere, ihan hyvin. Elämää ihmeempää. Kyllä. Mitä sä teet töiksessä täällä Reposella? No mulla on yleensä 3 sorvia, eli 1 roposolulla ja 2 manuaalitäytteistä. Niiden huolto, pöytien täytöt, työkalut, piirustus- ja lukumittaukset. No totta kai sitten pakkaukset asiakkaalle, kun on työt valmiina. Oikeastaan siitä, kun metalli tulee sisään taloon, niin siihen kun se lähtee ovesta, niin se hoitaa, kenen kone on kyseessä. Aivan mahtavaa kuulla. Miten sä oot viihtynyt täällä Reposella? Mä mietin tätä itse asiassa, mä näin kysymykset nimittäin eilen. Mitäs valittaa, kun on suomalainen, mutta ei mulla ole mitään valittamista. Kyllä. Mikä on sun työssäsi parasta? Siis, mä oon metallilla sen takia, kun mä pidän metallialasta. Mutta nimenomaan Reposella ehkä se, että siis ongelmanratkaisua ja tarpeeksi vaihteleva päivä. Että niin saa olla vastuussa monesta erilaisesta asiasta.
eikä silleen, että sä vaan tuijotat sitä yhtä kappaletta ja yhtä mittaa 8 tuntia. Et se on silleen tosi kiva, että ei ole koskaan samanlaisia päiviä. Mahtavaa. Toi on ihan mukava kuulla, että työtehtävät on noin vaihtelevia tässä työssä. Aivan mahtava juttu. Kiitoksia, Tytti. Hei, tiesitkö, että koneistajista on huutava pula Suomessa? Tämän johdosta toteutamme yhdessä Reponen Worksin kanssa 55 päivän rekrykoulutuksen Hämeenlinnassa. Hae ihmeessä tähän ainutlaatuiseen tilaisuuteen. Koulutuksessa käydään piirustusten luentaa yrityksen omilla piirustuksilla, mittaamista, terien vaihtoa, kaikkea sitä, mitä koneistuksessa tarvitset. Saat koulutuksen suoraan työtehtäviin ja hyväksytysti suoritetun koulutuksen jälkeen saat työpaikan Reponen Worksissa. Jos olet työtön, lomautettu tai muuten vaan haluat vaihtaa alaa, tämä on juuri tilaisuus sinulle. Hae ihmeessä tähän koulutukseen. Kaikki hyväksytysti koulutuksen suorittaneet saavat työpaikan.